Joo, eli nyt tehdään spin tube ja leads. Ja tähänkin voi sitten ohjata katsoa sitä Eomerinkin YouTube-sivuilta. Ensimmäisenä tähän painopiheni laitetaan tämä sisäputki, näin. Sitten tuosta toisesta piästä niin sytkerillä tuosta sulatetta. Sitten painostetaan tuossa se koukkuputki siihen kiinni. Noin. Sitten toisesta piästä pötkästetään kansa se putki pois, että tuohon jäp milli kaksi. Siitä sulatetaan kanssa, niin lukittu sen tuohon tuolla. Tästä koukkuputkesta niin tuosta katkaista, että siihen jää semmonen ehkä sentti. Ja sitten laitetaan se tuohon. Ne ollaan painettaa nuin. On tommonen uraa sitten, niin siitä lähettää sitomaan ja tehdään sijoittaa tänne putke asti tuota narua. Sitten sivellään pikaliimmoa. Ja otetaan tämmöstä marapuukarvoa. Ja tuosta saksilla pätkästetään nuo piät tasaises. Tähän pielle sijoittaa. Sitten käännetään se ympäri noin. Samalla lailla otetaan taas marapuukarvoja. Pätkästetään tuosta piät ja sijoittaa se toiselle puolelle. Sitten otetaan tämmöstä Tsenille on tämä nimeltä, niin tämmöstä kimaletta ja tätä lähdetään tästä pyörittelemään ja tällä on niinku tarkoitus peittää sitten tuo sidos. Ja antaahan se muutenkin semmoista sitten kimaletta sun muuta tähän ja tuosta käsillä kielellä aina tuonne päin ja tämä tehdään sitten tänne ihan tänne asti peittää tämän koko matka painon piehän asti tuohon. Sitten kun se on siellä piehän asti, niin sitten tuosta sidottaa. Sitten peittää solomu tuohon. Solomu. Ja tämä ylimmäisen, mutta sitä katkaista pois sitten kun on sitonut sen. Ja sitten laitetaan tänne vielä pikaliimmat. Sitten lopussa laitetaan sille vielä nuo kolme desilimet laitetaan sitten lopustelle vielä. Semmonen siitä tuli ja sillä on silimet ja pelit. Voi olla, että ei ihan noin paljon karvoa tähän tarvii laittaa, vähempikin riittää. Mutta ei sitä haettukaan.